No niin, justissa lähettiin veneellä vesille. Ja vene on vahattu edustuskuntoon ainakin tälle kesälle ja sähköperämoottori laitettu veneen perään ja lähdettiin kahtelemaan tuonne Syvänteen reunalle, että jos löytyisi joku niin kalaa sieltä. Mitään varmuutta kalan saannillahan ei oo, että tämä nyt oli vaan ihan tämmönen niinku mielenhäiriö syntynyt näin illansuussa. Sauna on lämpiämässä ja arvelin, että lähden kahtomaan, että onko teillä mitään. Tuolla on mulla tiedossa jokunen Syvänen parin kilometrin päästä tuosta möykkirannasta, niin siitä aina kuhia tulee mukavasti kesällä. Nyt on monesko päivä nyt on? Toukokuun 5. päivä. Veithän on hirveän kylmät, että Kallaveski vasta vappautui niin pari päivää sitten niin jäästä. Että nyt ollaan Leppävirran koirusvedellä. Täällä näkyy sitten tämän näköistä on sitten tiellä tämä tausta. Ja nyt ollaan menossa sitten tuolta löytyy niitä Syvänteitä. Siellä on Näpinsalo-niminen saari. Tässä on näitä lokkiluotia ja tässä ei tällä hetkellä asustele ketään. Keli on ihan loistava. Toukokuun keli oikeastaan todella harvinaista. Lämpöä on tällä hetkellä varmaan semmoinen 15 astetta ja kuitenkin kello on kohta ilta 6. Käydään kahtomassa tuleeko mitään. Jos ei tule, niin ei tämä ainakaan poissa ole mistään. Sittenpä ei tule. Mitenkä meille käy.